Tervetuloa kuuntelemaan Builder Talk podcastia, jonka tarjoaa rakennusalan ohjelmistoyritys Bilderhead. Builderhead on kiinteistö- ja rakennusalan projektinhallintaohjelmisto, jonka avulla vakioit parhaat toimintamallit, pysyt aikataulussa ja parannat yhteistyötä. Tänään vieraana vastuukrupin Lasse Albeck, jonka kanssa syvennytään rakennusalan vastuullisuuteen. Tervetuloa mukaan Lasse. Kiitos paljon. Kiva olla mukana. Yes. Kertoisko alkuun itsestä hieman ja miten olet päätynyt nykyiseen tota, tehtävään. Joo, kiitos. Joo. Eli Lasse Albeck ja niin vastuugruppitoimari on nyt ollut jo 17 vuotta. Ja tota, niin tausta on, on ICT-ala aika pitkään. Mä aloitin HPlla ja sitten olin, olin softa bisneksissä erilaisissa tehtävissä. Kävin ulkomaillakin Ranskassa pari vuotta ja, ja sitten tota, niin, tuli sitten Ranskan jälkeen tähän tehtävään sillä tavalla, että tulin oikeasti niin kuin myyntihommiin, mutta sitten se toimari, joka piti, piti tässä aloittaa niin kuin toimarina, niin sitten ihan viime tingassa niin vetäytyi. Ja, ja sitten pöydän ympärillä katsottiin, että kuka voisi olla sellainen, joka ei ole muissa päivähoidossa. Niin, niin sitten nakki napsahti mulle, että ota, uskomattoman hieno pitkä, pitkä niin kuin keikka tästä, tästä tuota, niin nyt Just. tullut. Että, jo. Joo, kyllähän tota, myyntimies on paras toimari. Joo, ainakin kasvukannalta. Kyllä. kyllä näin on. Juuri näin. No mi mitä sitten lyhyesti vastuugruppi, mitä vastuugruppi tekee? Joo, kyllä. Me, me ei periaatteessa tehdä mitään muuta kuin se, että, että me tota, niin, haetaan dataa eri lähteistä, muokataan sitä ja sitten julkaistaan sitä dataa joko kumppaninen kautta tai sitten tuota, niin meidän omien, omien tuota, niin, niin, niin kuin käyttöliittymien kautta. Et se on aika yksinkertaista mitä me tehdään. Ja aika pitkälti on, on aikaisemmin ollut siellä, että se on liittynyt johonkin niin kuin lainsäädännön digitalisointiin. Nyt sitten me sitten ollaan niin kuin eri alustojen kautta sitten muihin haasteisiin, mikä alalla on pyritty niitä ratkaisemaan. Esimerkiksi miten tehokkuutta saadaan lisää tälle alalle, miten autetaan vihreää siirtymää ja sitä asiakasarvoa pitkin niin kuin koko elinkaata. Aika pitkälti ne, mitkä kira kasvutavoitteet itse on. Juuri näin. Joo. Että, että tavallaan, mutta se ydin on aina ollut sitä, että me pyritään antaa niin, kuin luot, sanoa niin kuin luot, luottamuksellista te, tai luotettua tietoa. Niin kuin luotettavaa tietoa on oikeastaan se meidän, niin kuin, meidän juttu. Kyllä. Eli, eli tavallaan, niin kuin, tavallaan, lisätä sitä luottamusta niin, että se yhteistyö ikään kuin, niin kuin paranee ja sitä kautta niin kuin ala toimii toimi fiksummin ja tehokkaammin ja vastuullisemmin, se on se meidän, meidän juttu. Juuri, no. näin, juuri näin, erittäin mie mielenkiintoisia ja ajankohtaisia asioita nostit tuohon mu muun muassa, vi vihreät siirtymät ja nämä, mutta tota, miten vastuugruppi linkkautuu sitten toisaalta kiinteistö- ja rakennusalaan? Joo, siinä on niin kaksi, kaksi linkkiä, eli Tavallaan se ensimmäinen linkki on se, että kun tämä koko homma alkoi silloin, silloin tuota, voisi sanoa, niin kuin 2008 2009 aikoihin, niin, kuin aikohin, niin, niin tota, kun ensimmäiset palvelut lanseerattiin, niin siinä oli taustalla tavallaan lainsäädäntö, joka koski ainoastaan rakentamista kiin, rakentamis ja kiinteistöalaa. Eli siellä tuli tämä ensimmäinen linkki, mutta oikeasti se toinen linkki on, on mielenkiintoinen siinä mielessä, että meitähän omistaa rakentamis- ja kiinteistöalan järjestöt. No niin sitten minä tässä on tullut tämän vuoden aikana sitten mukaan myös, myös ihan niin ja Capital, mutta 2010 niin kuin lähtien niin, niin siellä on ollut sitten rakennusteollisuus, rakli, kiinteistöliitto, sähkö- ja teleurkoitsijaliitto ja rakentamisen laatu Rala on ollut meidän omistajia. Juuri näin. Joo. Ja se, se ehkä sitten ohjaa tekemistä jonkun verran no rakennusala ja kiinteistöalan pariin. Joo, kyllä. Ja sanotaan näin, että voisi sanoa näin, että että rakennettu ympäristö on se meidän niin kuin toimintakenttä, mutta tietenkin niin, että muut toimialat, jotka sitten liittyy siihen rakennettuun ympäristöön, niin ne on totta kai sitten integroituna mukaan tähän. Hyvänä esimerkkinä on esimerkiksi kuljetus- ja logistiikka-ala, joka on tosi isosti liitännäinen, tai Joo. energiasektori ja niin poispäin. Mutta kyllä meillä on asiakkaita ihan kaupunkien kautta sitten ihan tuolla sote että Kyllä. Joo. Joo, ja se, sehän on niin kuin puhutaan kiinteistöstä ja rakentamisesta, niin sehän Joo. kaikki liittyy kaikkeen. Jep, kyllä. Rakennettu ympäristö on mun mielestä hyvä termi. Kyllä. Se kuvaa paremmin kuin rakentamista ja kiinteistöalaa, niin se kuvaamista on kysymys, koska faktahan on, että yrityksellinen ja inhimillinen elämähän tapahtuu rakennetussa ympäristössä. Näin on, juuri näin. Juuri. Se on hyvä termi. Kyllä, se on just näin. No mitä sitten, jos puhutaan tästä... Rakennus- ja kiinteistö tai, tai niin rake, rakennetusta ympäristöstä. Joo. Niin mitä siinä yhteydessä tarkoittaa, jos puhutaan vastuullisuudesta? Joo, se on nyt erittäin hyvä kysymys. Mä, mä luen sen niin kuin oikeastaan, katselen sitä niin kuin, ikään kuin kolmesta näkökulmasta. Että Oikeasti, jos katsoo meitäkin, ja te tiedätte sen tavallaan niin viitekehyksen, että ESG, Environmental, Social and Governance tai, tai niin kuin, tavallaan niin kuin, suomeksi sanottuna niin kuin ympäristöasiat, sosiaaliset, sosiaalinen vastuu ja sitten tavallaan niin kuin yrityspuoli ja yritysvastuullisuus, voi sanoa näin niin kuin kiteytysti. Niin, jos katsoo sen viitekeyksen kautta tätä niin rakennettua ympäristöä, rakennettu ja tämän toimialan, niin voi sanoa näin, että tota, silloinhan me aloitettiin vähän niin kuin eri tavalla. Mehän aloitettiin nimenomaan GSE, jos toi, toimiala meni just päinvastoin. <laughs> eli eli tota, niin, jos silloin 2010, voisiko sanoa, tosi tosi vahvasti oli tapetilla tämä harmaantalouden torjunta ja, ja kaikki mitä siihen liittyy, nimenomaan tähän governance, voisiko sanoa Joo. niin G-asiaan. Ja, ja silloin periaatteessa tuota niin rakennettiin se erittäin hyvä pohja, joka nyt on sitten ollut, ollut tavallaan yli kymmenen vuotta toiminnassa ja josta niin kuin tavallaan voidaan olla ylpeitä jopa niin kuin kansainvälisessä mittakaavassa, jota oikeastaan niin kuin kellään muulla. Ei ole tämmöinen systeemi, mikä meillä täällä Suomessa on. Ja, ja se G rakentui aika pitkälti sitten niistä niin kuin, digitaalisista palveluista, joka tehtiin sitten sen niin kuin, tilavastuulainsäädännön niin kuin, tota niin, ikään kuin vastineeksi. Silloin se laki oli just tullut 2007, ja se alkupää oli aika vaivalloista, kun, kun periaatteessa tarvittiin manuaalista työvoimaa niiden lippulappusten ikään kuin dokumenttien keräämiseen ja tarkastamiseen. Ja me ikään kuin sitten luotiin semmoinen niin automaattinen järjestelmä, millä se koko homma, homma voitiin sitten hoitaa. Ja siitä, siitä, se lähti. Ja G on, voi sanoa näin, että no, vähän niin kuin rumasti sanottuna, mutta niin kuin ammattimaisesti hoidetulla niin kuin työmailla, jos katsotaan niin kuin ammattirakennuttajat, jotka tosi paljon niin kuin rakennuttaa, Joo. eli, eli tuota, niin ei Ehkä sitten lukeuduta tai lasketa siihen niin kuin tuota, omakotitalot ja jotkut sitten asunto-osakeyhtiöiden ikään kuin, niin kuin remontit, jotka on niin kuin tämmöisiä one-off-juttuja. Niin ammattipuolella on tosi paljon ikään kuin saatu kitketty sitä harmaata taloutta. Mutta kai se löytää uusia ilmiöitä, mutta sanoisin näin, että kansainvälisessä mittakaavassa mitattuna. Meillä on niin kuin, asiat erittäin hyvin. Joo, ja se, Suomessa se kulttuuri on aika semmoinen niin terve Joo, sen suhteen. On. on, ja siinä on tosi tärkeä juttu, mikä on Suomessa vielä. Täytyy koputtaa puuta, niin kuin, voisiko sanoa virtuaalisesti, koska siis pointti tuossa on, että ammattirikollisuus, jos verrataan vaikkapa niin kuin Ruotsiin, niin se on ihan eri tilanne valitettavasti. Että se, on, se on todella vakava ongelma niin kuin Ruotsissa. Joo. Meillä se on ongelma mutta se ei ole läheskään yhtä vakava kuin, kuin esimerkiksi niin naapurimassa. Just näin, se ulotu niin päivänvalo yhtä. Ei, ei, tai siis käytännössä tapahtuu esimerkiksi niin kuin yritysten kaappauksia niin. ammattirikollisilta niin huomattavasti vähemmän kuin, tuota niin niin kuin, Ruotsissa. Se on siellä erittäin vakava, vakava ilmiö. Jos katsotaan, että se oli se G, niin sitten jos mennään tähän S, niin sittenhän siellä 2013 oikeastaan No ruvettiin jo puu 2012, mutta aika paljon 13, 14 ja 15, niin sitten oli tavallaan tämä S-vuoro. No. Eli silloin oli tämä, niin kuin, voisiko sanoa, niin veronumero lainsäädäntö ja ilmoitusvelvollisuus lainsäädäntö, mikä tuli silloin veronumeron tuotani, tai verohallinnon anteeksi ajamana. Mutta oikeasti se on aika jännä, jännä tuota historia, koska se ei ollut verohallinnon keksintö, vaan se oli itse asiassa tämmöinen kyösti suokas tuolla rakennusliitossa joka keksi koko idean. Ja hän möi sen idean, kuinka ollakaan sitten rakennusteollisuudelle. Tapio Karille. Ja sen siellä olevat sitten johtajat. Ja tuota, niin rakennusteollisuus oli paljon kauan niin kuin, kipuillut tämän ongelman niin kuin, parissa. Koska se johti niin kuin, epäterveeseen voisiko sanoa niin kuin, teollisuus niin kuin, ilmiöön. Että periaatteessa ne, jotka huijas, niin voittivat niitä tuota, niin tarjouskilpailuja ja niin kuin, se koko homma oli, oli niin kuin tosi, tosi huonolla pohjalla. Ja tavallaan hyviltä firmoilta vietiin ikään kuin, niin kuin keikat, niin se oli ihan nurikurinen tilanne. Pikkusen se raken tai tilaevastuu oli niin kuin auttanut siihen, mutta nähtiin, että tarvittiin vielä jotain. Ja se lainsäädäntö sitten teki niin kuin hyvää. Se, sekin lainsäädäntö niin kuin katsottiin ensin kauhulla, että kuinka tosi paljon niin kuin byrokratiaa se lisää ja kuinka paljon. Niin kuin Tavallaan väärin asioihin joudutaan keskittyä työmailla. Ja joku kysyi minulta, että pitääkö sinne tutkintavankila perustaa sinne työmaille. työmaille että se oli se oli aika semmoista, niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, niin kuin, paljon tunteita herätti sekin lainsäädäntö. Joo. Niin kuin se edellinenkin. No sitten siinä kävi niin, että hyvällä dialogilla ja, ja verohallinnon erittäin hyvällä, niin kuin, voisiko sanoa, vuorovaikutteisella asenteella, niin saatiin siitäkin sitten lopulta ihan tolkullinen tolkullinen lainsäädäntö, jota sitten mekin lähdettiin ja moni muu yrityskin lähti sitten tarjoamaan digitaalisia palveluita. Just näin, ja niillähän se loppupeleissä on aika kevyesti Joo. hallinnassa. On, koko, on. Kyllä. koko Kyllä, juu, näin on. Eli siellä työmailla, kun tuota, niin siellä käy työntekijät, niin periaatteessa siellä se kortti ikään kuin luetaan. Se voi olla niin, että kortti luetaan semmoisessa niin kuin Normaali niin ovessa tai, tai, tai sitten se luetaan sillä työmaalla jossain muussa niin kuin, paikassa. Suolta. se luetaan kännykässäkin, modernit palvelut. Mutta kuitenkin niin, että aika pitkään digitaalisesti saadaan kerätty ikään kuin ne työntekijät ja firmat, jotka sillä työmailla on. Ja saadaan sitten ikään kuin puolet siitä ilmoitusvelvollisuudesta, että ketkä on paikalla, paikalla työmailla niin mikäkin kuukauden aikana. Niin kuin sitä saadaan tehty se raportointi ja sitten lähtee. Se talousraportointi, se toinen puoli, niin se hoituu sitten aika hyvin niin kuin sitten, talousjärjestelmien niin kuin, kautta ja sitten sillä seurannalla. Eli me saadaan se koko ilmoitusvelvollisuuden molemmat puolet kyllä digitaalisesti hoidettu. Että Just näin. Oikeasti, jos katsotaan mittakaavaa, kuinka paljon taas vertailun mielessä, kun mä olen paljon käynyt Brysselissä näissä keskusteluissakin puhumassa niin Euroopan tasolla ongelmista, niin siellä tämä meidän lainsäädäntö myös aiheuttaa niin kateutta. Koska se, että on mahdollista verrata dataa ja datan avulla katsoa, että missä ne pulmat on ja niin, että aluehallintovirasto ja verohallinto voi kohdentaa ikään kuin ne tota, tarkastukset sitten fiksusti niihin työmaihin, missä sitä tarvitaan, niin se on kyllä ollut niin kuin erittäin hyvä. Just näin. näin. Ja sehän pitää, pitää laajasti se niin kuin pelin koko rakennusalalla niin puhtaana. Joo. On siinä kyllä haasteita nyt tullut. En sinänsä halua lähteä kritisoimaan sitä tuota kevytyrittäjää ideaa Joo. sinänsä, mutta siellä tarvitaan selkeästi nyt niinku uusia, uusia tuota, niin niinku sääntöjä, että miten sen kanssa toimitaan. Tavallaan niinku eläitä tapak takapakkia ää, ottamaan niinku sen suhteen. Sinänsä mä, mä näen, että se idea on niinku varmasti semmoinen, se ei ole syntynyt sen takia, että niinku tyhjössä vaan se on syntynyt jonkin tarpeesta, Kyllä. mutta se pitäisi olla niin, että että sielläkin niinku tavallaan sovitaan ne pelisäännöt ja miten sen kanssa toimitaan ja, ja niin, että, tota, että ei tapahdu niinku ylilyöntejä, jotka vie meidät, niinku, voiko sanoa niinku huonoon suuntaan, Just sitten, tämän sosiaalisen niinku vastuun suhteen. Kyllä, toihan niin sinänsä universaali juttu, että samoja juttuja kevittäjiin liittyen pohditaan muillakin aloilla, että onko nämä nyt Joo. yrittäjiä vai työntekijöitä Joo, vai kyllä. Kenen leivissä nämä on. Joo. Se, se ei saisi olla niin, että, että tota niin, kun se, se ideahan on, että, että pystytään niin kuin ilman byrokratiaa tekemään tiettyjä niin kuin töitä, jotka sitten helpottaa kaikille tavallaan se koko, koko asia niin kuin sillä tavalla verrattuna, että sä oot niin kuin hetkellisesti ikään kuin työntekijä, Joo. tai sitten, että sä perustat yritystä semmoiseen tarpeeseen, missä sulla ei ole ehkä tarkoitusta kuitenkin lähteä yrittäjäksi. Jep. Että ilman muuta se, mä oon ymmärtänyt niin, että se Tuo semmoista niin kuin välimaaston digitaalista palvelua, mikä on, mikä on sinänsä niin kuin ihan, ihan niin kuin fiksu, mutta se pitäisi olla just niin, että, että tavallaan se menee niin kuin siihen tarpeeseen. Kyllä. Ja, ja ei, ei sitten tavallaan niin kuin korvaa työntekijästatusta, Joo. eikä korvaa yrittäjästatusta Jep. sinänsä, koska sitten sit tavallaan niin kuin ollaan hankalissa. Ja sitten toinen juttu on, että mikä on myös hankala ilmiö mun mielestä, tämä on tietysti mun henkilökohtaisia mielipiteitä, on se, että tota, jos ulkomaalaisia, niin kuin ikään kuin, joka tulee hetkellisesti nimenomaan tänne töihin niin Suomeen, niin ne on lähtökohtaisesti kaikki ikään kuin kevytyrittäjiä. Sekin on semmoinen asia, että pitää puida, että onko se loppupelissä sitten kaikista niin kuin fiksuun ratkaisu. Niinpä. Miten sitten tota, kirjain E, asiat Joo. Joo. Joo, se on niin kuin mä sanoin, me ollaan mennyt just vastavirtaan, Joo. vastavirtaan tämä ala ja, ja myöskin vastuugruppi. Eli tota, Ehan on tullut sitten viimeisinä vuosina, oikeastaan siitä eestä on puhuttu enemmän semmoisen noin nelisen vuotta. Joo. Ja nyt viimeiset kaksi vuotta siitä on ollut tosi paljon ja sitten tuli se tuota niin rakennettu ympäristö, rahoitusohjelmakin tuota niin, niin kuin, tuli tuossa tuota, niin, niin viime vuoden itse asiassa haku oli toissa vuonna. vuonna niin kuin, että tavallaan niin kuin se E on, on nyt kovasti tullut niin kuin tapetille. Ja, ja Een suhteen me ollaan aikutaipaleella. Siellä on, on tosi paljon niin kuin vielä niin sanotusti kotitehtäviä niin kuin edessä, ennen kuin me pystytään sanoa, että me ollaan niin kuin todella sen Een suhteen yhtä pitkällä kuin ehkä näissä muissa. Et se Een ongelma on se, että siellä on, siellä on kaksi suurta ongelmaa. Se, että miten ne käytännössä tehdään. Jos mietitään juhlapuheita ja mietitään hienoja, hienoja esitelmiä ja hienoa vuosiraportteja, niin jos niitä, niitä niin kuin katsoo sitten pintaa syvemmälle ja mitä oikeasti tehdään, niin meillä on vielä niin kuin alalla tekemistä, että me päästään niin kuin alan kattavasti oikeasti siihen niin kuin tavallaan vihreään siirtymään. On varmasti. Nyt se suuri ongelma on se, että siinä on, niin kuten sanoin, kaksi suurta ongelmaa. Se, että miten tulkitaan taksonomiat, viranomais. Sääntelyt, viranomaisohjeet, miten tulkitaan muutenkin tavallaan, niin sanoa, tai pikemminkin niin, että miten saadaan se toiminta konkreettisesti niin fiksusti, että se oikeasti vaikuttaa käytännössä siihen, että päästöt, päästöt vähenee. Eli niin, että päästöpuoli ohjaa myös valintoja. Kyllä. Ja päästöpuoli on niin yksi kriteeri, taloudisten niin taloudellisten kriteerien, niin toiminnallisten kriteerien niin myötä. Joo. Se on, se on niin tosi tärkeä. Sitten toinen iso murhe, joka on oikeasti sitten vielä hankalempi juttu, on se, että tässä isot firmat kyllä saa tämän, tämän homman niin kuin ilman muuta. Ja ne on jo tehnyt vuosia sen eteen duuni. Mutta sitten pienet ja keskisuuret firmat, niin, niin miten me saadaan ne tämän niin kuin en, en suhteen synkkaan, niin se on todella iso, oikeasti iso ongelma. Kyllä. Ja se ongelma on niin, että jos miettii niinku urakoitsijoita, niin se, että urikoitsijat toimii ikään kuin ympäristö fiksusti ja päästö mielessä niin fiksusti, niin se on yksi pulma, mutta sitten toinen juttu on, että miten sitten materiaaliteollisuus saadaan niinku kaikkineensa toimii niin kuin fiksusti. Et siinä on paljon murheita vielä, se on, se on hieman niin kuin viidakko ja, ja se ei saisi olla niin, että ne, jotka yrittää toimia vaikka materiaali, materiaalivalmistajat, ne, jotka yrittää toimia ympäristöystävällisesti... ja ne ää, maksaa hintaa siitä. Niin, niin ne maksaa, maksaa hintaa, ne panostaa siihen. Sitten käy niin, että ne häviää sitten tarjouskilpailussa, eikä huomioida sitten sitä niin kuin ympäristöpuolta siinä. Että se pitäisi olla niin kuin kokonaisvaltaisemmin katto, mutta kyllä se niin on, että tämä meidän toimiala muuttuu sillä tavalla, että kun siitä ruvetaan... Niin kuin Tilausvaiheessa niin kuin tavallaan tilaajat kerta kaikkiaan rupeaa vaatimaan, Joo. että pitää olla tietyt niin kuin ympäristökriteerit otetaan huomioon niin kuin just tarjouskilpailussa. Se on niin kuin varmin tapa saada tämän niin kuin toimialan muuttumaan. Just näin. Vastuullisuus, mitä käytiin läpi ja, ja digitaalisuus, mitä tekemistä niillä on keskenään? Joo, mä näen, että, että se on aivan suora 150 prosenttinen kytkös. Kyllä. Eli periaatteessa, miten helpommin, niin se opittiin tuosta G ja, ja S. Että miten helpommin on tehdä oikein, niin miten enemmän se ajaa oikeaan suuntaan. Mitä vaivallisempi se oikea tekeminen on, niin mitä enemmän kitkaa sitten syntyy rattaisiin. Eli, eli mä näen, että se, se periaatteessa tämä dig, digipuoli on niin voiteluaine suoraan sitten tähän niin kuin asiaan. että Mitä enemmän me saadaan fiksuja palveluita, jossa automatisoidaan esimerkiksi päästöjen laskenta, Joo. Ja, ja mitä enemmän me saadaan sellainen, niin kuin päästöt faktapohjaiseksi. Otetaan vaikka tämmöinen esimerkki kuin kaupunki. Et jos kaupunki saisi tämmöinen tilannehuone, missä se voisi seurata vähän niin kuin jenkkileffojen niin että tota, voisi seurata tavallaan, miten se, miten se ikään kuin, tota, niin kuin päästöt kehittyy. Joo. Ei vuositasolla, vaan ihan oikeasti niin kuin kuukausitasolla esimerkiksi Joo. koko ajan. Ja nimenomaan fakta, faktapojaisesti, niin, niin kyllä me oltaisiin niin kuin tosi pitkällä. Mitä vähemmän me käytetään viitearvoja, mitä enemmän me käytetään niin kuin faktapohjaa, niin mitä paremmin, paremmin asiat on. Mitä paremmin me saadaan oikeat ympäristöselosteet, Joo. EPDt, tuotteisiin Mitä enemmän suunnittelussa huomioidaan ympäristöfiksuutta. Mitä enemmän sitten dokumentoidaan digitaalisiin kaksosiin, oikeasti kuinka paljon päästöjä on syntynyt. Ja, ja, ja sitten ylläpidossakin me voidaan tehdä ympäristöfiksuja valintoja niin, niin pitkällä ollaan. Et siihen tarvitaan, tarvitaan oikeasti niin kuin, siihen tarvitaan, niin kuin kolme asiaa. Siihen tarvitaan tämä digipuoli, eli digitaaliset pallut. Ja sitten toinen asia, mitä tarvitaan, on se luottamus. Eli, eli tämä, tässäkin tämä keskiössä on tämä luottamus. Juu. Ja, ja nimenomaan kysymys on sitten se, että Miten me pystytään hyville semmoisille firmoille, jotka haluaa toimia ympäristöystävällisesti? miten me pystytään osoittaa sitten, ja ei pysty osoittaa luottamusta sinne tilaaja pä päähän, niin miten paremmin tämä menee. Juuri ja, ja oikeasti sitten se viimeinen puuttuva palainen on sitten tämä yhteistyö. Joo. Eli, eli se kuuluisa, kuuluisa tuota niin, ongelma, mikä meillä tällä hetkellä on, ja taisi olla toi, toi tuo niin, tuore, jos mä muistan oikein, niin tuore a insinöörien tuota niin, Kari Kauniskangas tuota, niin, haastattelu rakennuslehessä, mitä satuin bongaamaan, niin, niin se puhui siitä, että niin kuin tämän alan eri rajapinnoissa, hyvä esimerkki on suunnittelu ja toteutumisen rajapinta, niin, niin se, se oikeasti se, että ne tärkeät asiat tapahtuu, niin eri vaiheiden niin kuin rajapinnoissa, Kyllä. Ni, niin sitä, sitä tuota, niin, niin kuin Karin epistolaa mä allekirjoitan täysin jotta se toimii ja mutta me saadaan se niin yhteistyö rajapinnossa toimimaan, niin nimenomaan pitäisi alan olla vielä fiksumpi tekee yhteistyötä. Kyllä, ja siihen liittyy sitten vahvasti tämmöinen avoimuus ja just se, mitä... Läpinäkyvyys. Läpinäkyvyys, jo. tiedon, tiedon jo. liikkuminen. Kyllä, ja nimenomaan verifioidun tiedon. Just. Meillä on just se yksi se meidän kaikista pyhin, pyhin tuota, niin niin kuin juttu meidän toimissa on se, toiminnassa on se, että me ei toimita niin sanotusti deklaratiivisen, eli joku on ilmoittanut itse, että näin asiat ovat, niin kuin vaikkapa entisen maailmaan, että olen maksanut veroni, vaan, Joo. se, että kun me saadaan suoraan verohallinnolta ikään kuin, niin kuin digitaalisesti ikään kuin, tota, niin, raportti siitä, että ketkä on maksanut veronsa ja ketkä ei ole maksanut veronsa. Niin kaikki voi luottaa siihen, että se <coughs>, ikään kuin annettu tieto pitää kutinsa. Samaa tilannetta me tarvittaisiin nyt täällä E-puolella. Eli saataisiin niinku niihin päästöihin verifioitua tietoa, joka sitten kaikki voisi käyttää, ja sitten se nyt Nythän se on niin, että jos me verrattaisiin nyt ikään kuin yhden rakennustyömaan tai yhden kiinteistön CO2-päästöt, niin, niin tuota, välillä on niin, vaikka sama tahokin olisi laskenut ne päästöt, niin ne pääsee ihan eri niinku, tota, lopputulemiin. Joo. Eli me ei verrata tällä hetkellä niinku, omenoita omenoihin, vai, vaan se on niin Aika villi, villi länsi vielä. Valitettavasti. Just, juu, Joo. Juu. Kyllä, ja onhan tässä niin kuin pienessä ajassa tapahtunut paljon. On hyvä. Oikeastaan. On Ja jos me oikein reellisesti, niin kuin katsotaan tämä, niin, niin tämä meidän toimialakin on tehnyt tosi paljon hyviä, hyviä niin kuin siirtoja. Et me ollaan monessa asiassa oltu ihan ekana tekemässä joitain asioita. Kyllä. Et, et, tota, tässä on tosi paljon niin kuin juttuja. Esimerkiksi me tehtiin sellainen palvelu, että, että tämä digitaalinen, tai siis vanha kunnon CV, eli, eli tota niin, mikä kaikki, kaikki toimii sen, sen CVn puolella, niin tehtiin tämmöinen digitaalinen CV, jotta periaatteessa rakennusalalla työllistyminen niin kuin helpottuisi. On luotettava työntekijä, digitaalinen työllistyminen palvelu. Me oltiin ensimmäisenä tämä ala, joka tämmöistä palvelua niin kuin tuo, tuo, käyttöön. Ja, ja myös tämä niin kuin meidän digitaalinen tai tämä data-alusta, Platform Trust, niin ei, ei ole muilla toimialoilla tämmöistä niin kuin alan, alan tuota niin, niin kuin, sanoa niin kuin alan kattavaa, tai alusta, joka pyrkii alan kattavasti tarjoamaan dataa helposti käytettäviä käytettäviin niin kuin sovelluskehitykseen muun muassa ja sillä, lailla, että se data on harmonisoidussa muodossa tai, tai, että me pystytään, pyritään datan avulla torjuu koko alalla, ettei tapahdu kuolonuhria mm -hmm. tai, tai, kuolemia tai, tai vakavia loukkautumisia ikään kuin meidän Raksatyömailla. Niin monessa asiassa me ollaan oltu ihan niin digikärjessäkin tämä ala, Sillä... joka, joka, onko se nyt Deloitte vai Mäkinsi, joka on, on dumannut sinne Joo. <laughs> toisiksi alimpaan helvettiin digitalisaation suhteen. Niin tota, mun mielestä tässä on tosi paljon potentiaalia. Tällä alalla. mä näen, että tämä on, tämä on kaikista sinisen meri. Kyllä. Tämä on niin kuin tämä seuraava fintech. Erittäin positiivista. Joo. Kyllä. Haasteita on, mutta kyllä me niistä päästään yhteistyössä hyvin niin kuin tuota, niin eteenpäin. Ja sieltä syntyy, sieltä syntyy uutta. Kyllä. Meillä on tapana ollut tähän loppuun kyse Joo. Aina, aina totta, että minkälaisia terveisiä haluat lähettää rakennus- ja kiinteistöalan toimijoille? Joo, Joo kyllä. Se on, jos Sitä ei tarvitse kauan miettiä. Että tota, enemmän yhteistyötä ja luottamusta. Jos... jos ne kaksi asiaa, asiaa saataisiin tuota, niin, niin saatais tapahtua, niin sit sen jälkeen me voidaan, voidaan niin, saada ne, ne niin, niin, tiedot ja tiedolla johtaminenkin tapahtumaan. Me saadaan niin, kun, tota, niin, tehokkuutta ö, rakentamisprosessiin. Saadaan ne tahtituotannot toimimaan ja mistä puhutaan niin paljon. Ja, ja tuota, niin, mä huomasin, että teillä oli siitä Joonaskin viinapenkissä. Niin, joo, jota, joo se on tosi hyvä, hyvän kirjankin kirjoittanut, niin tota, mutta että, että, niin kuin tota, että jos me ajatellaan niin kuin oikeasti paradigman muutosta, niin meidän täytyy saada tämän niin kuin kilpailuparadigman niin kuin tilalle enemmän yhteistyötä. Kyllä kai kilpailua pitää olla, se on ihan selvää, mutta se niin kuin ydintoiminta, miten ala toimii, niin siinä pitäisi saada enemmän just sitä yhteistyötä ja luottamusta synnytettyä. Ja, se on muun muassa semmoinen asia, mitä me yritetään päivittää niin edistää. Mutta se olisi mun terveiset alalle, että moni asia ratkesi siitä, kun opittaisiin tekemään luottamuksen perusteella niin kuin yhteistyötä aidosti. Ja, ja tuota, niin sitten sen jälkeen uskoisin, että moni asia lutviltuisi. Kyllä. Siinä mielessä ihan positiivisesti ja toiveikkaasti, koska monet vierat on lähettänyt samat terveiset joo, yhdessä ei. eteenpäin. Joo, kyllä, kyllä. Joo. Mä on ujuttanut itseni mukaan monen tällaisen niin elimeen mukana siinä Building 2030 Aallon, Aallon tässä tota, niin toimitusjohtaja, tai siinä konsortiossa ja, ja toimitusjohtajaryhmässä. Ja, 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 sielläkin on puhuttu tosi paljon tästä niin kuin luottamuksesta ää, ja yhteistyövoimasta. voimasta. Ja toinen, toinen, merkittävä puoli on tämä, tämä koko, voisiko sanoa, allianssi, lean-rakentaminen puoli, eli tämä rein ja sitten tämä IPT, onko se nyt nelonen jopa tällä päivänä, niin kuin integroidut projektitoimitukset, eli nämä isot tilaajat, jotka toimivat Allianssia-hankkeessa ja muualla, niin koko ajan siellä puhutaan, puhutaan oikeasta asioista, että tota niin, niin kuin ihmisten johtaminen, luottamus, fiksummat johtamismenetelmät, integroidut toimitustavat, enemmän yhteistyötä, yhden, yhden, yhden niin puolet tai yhteen hiileen yhden, yhdessä onnistutaan ja niin poispäin. Että siellä on niin kuin, tosi hyviä lähtöjä. Tietenkin kestää vähän aikaa ennen kuin se leviää sitten kaikkiin toimintoihin ne hyvät mallit. Mutta siellä on tosi hyviä malleja, malleja syntymässä ja koko tämä liin, rakentaminen on, Joo. on niin kuin, tosi hyvä filosofia. Kiitos Joo. Lasse. Ei Mielenkiintoisesta jaksosta. Kiitos. Ilo mun puolella. Joo, kiitos. Tämä oli hyvä, hyvä sessio. Niin kiitos teille. Hyvää työtä teette.